Mä teen. The salmon coloring. Ei. Mä vihän tätä musiikkia. Voiis. On kuitenkin. Kuitenkin. Värkään näille. Mikä? Mikahan on tätä? Siinä on tämmöstä kultaista sugar. Oi niin, en mä nyt näitä feikkejä rumioita. Kuulibibi. Sen tausta. Ja tää on liila tukka, sille kuuluu. Vaikka liila tausta vaikka. Oi, siellä on hyvää kakkua. Tosi hyvää. Siellä on jätskiäkin. Joo. Kuunnelletit. Ei! Sen naamaa. Sen tukka. No mitä joku muu sen tukka on niin mahdoton. Tässä mikään ei semmonen pilauri. Ai niin, tässä on spice. Mä väritä ketään, joka on jo väritetty. Ja! Mä kerron, mikä näistä on feikki ja mikä näistä on aito. Jos te ette arvannu, tämä on aito. Ja tämä on feikki. Katso kuinka hienon mä tein. Sillä on tämmöset silmälaput, ne on glitteri, sen tukka on glitteri. Ja tää on tämmönen tämmöset ihanet sukkahousut ja vaatteet. Mut. Snow Angel on tosi easy peasy. Tarvitaan tää. Tuotan tähän nää. Sen tukastakin. Yeah. Katsokaa millaista jääväriä. Joo, aika nopeeta. Mä ehdin jo värittää tän Snow Angelin Angelin. Tässä se oli. Big City Baby! Tänne mun tekemiin väreihin, täällä on musta, niin noin voi värjätä. Nyt ei enää outo yhtään. Toi tunnistatte. Koit näette. Laitan tähän tämmöttä. Noin, ja sitten sen se tarvii tätä samaa sinistä. Sen hattuun ja näihin tupsuihin ja sen hattua. No, tässä sekin oli. Joo. Tää vai sen tukka tuo takaa. Se toinen. Tupsu on vältetty. Tässä tää Big City Baby. Se on aika, tässä se taas on se Big City Baby. Paas. Tarvii tää musta. Tän tarvii. Mitä tekemään. Mä käykää katsomaan se lagivideo, se on niin hyvää. Tuli tämmönen. Sen kädet ei saa mennä. Sitten tarvii toi ruskeet, eli tässä ruskee. Ja sitten se pray. Noin. Tässä tääkin oli. Kattokaa kuinka nopea tämä väritin tän.
That's a dark horse, sorry. Mutta löysin tänne jotain. Eten siis swag. Sitten tarvii punaista. Jep. Nyt jo punaista sitten. Don't get shot, but bitch. Sitten. Tapu kuudelle. Tässä tämä ensi suäkki oli. Nyt saatte nähdä aidon Leading Babyn. Tässä pelissä Leading Baby ei saa mennä pilalle. Kato ne vaikka. Leading Baby ei mene pilalle. Tämä peli on niin hyvä. Ja viime videoilla oli tosi surkea peli. Voi kaikki laittaa tämmöten ihon värin. Niiden babylla onkin. Mutta sen tukkakin. Vähän tummemman keltainen tukka. Että koska Leading Babylla iho. Tässä tääkin oli. Tämä video alkoi olla pitkä, niin heippa! Katsokaa, kun paljon sivuja tänne jäi vielä, niin mä teen tästä tokan osan ja heippa!